Olen valinnut Euroopan parlamentin vaalin teemaksi Terve Eurooppa. Se on tahtotila, jonka toivon vahvistuvan koko Euroopan unionin alueella. On tärkeää, että me luomme toimintakäytäntöjä, jotka tuovat aitoa lisäarvoa jäsenvaltioille. Me luomme sellaisia yrittämisen ja työn ympäristöjä, jotka kannustavat terveellä tavalla ihmisiä. Me vahvistamme kansalaisten tervettä itsetuntoa. Me luomme elämän lähtökohtia lapsille ja nuorille, jossa he saavat terveellä tavalla juurtua elämään. Meidän suomalaisten terveen itsetunnon lähtökohtana saa olla se, että me vaadimme myös Euroopan unionilta sellaisia käytäntöjä, jotka antavat ihmisarvon jokaiselle kansalaiselle. Mutta me suomalaisina saamme suhtautua myös terveellä tavalla Euroopan unioniin. Se, että me annamme oman rakentavan panoksen tämän yhteistyön rakentumiseen, merkitsee myös hyötyä ja etua meille jokaiselle suomalaiselle.